Tervetuloa pienen tauon jälkeen tänne pressiin, tänne klubille. Ja iso viikko KPV:lle, 6 päivään 3 peliä, ja niistä tietysti nousee niitä esille keskiviikon derby, kauan toinen derby, ja sitä ollaan täällä vähän puimassa poikien kanssa läpi. Meillä on täällä pelaajistosta paikalla Patrik Pyyskata, tervetuloa. Kiitos. Ja Joonas Pennanen, tervetuloa. Kiitos. Niko Kalliokoski edustaa tänään valmennusta, tervetuloa Niko. Patu, ennen kuin mennään tuohon derbyyn, palataan sen verran eiliseen Kajaani-matsiin. 3 tärkeitä pistettä ja ilmeisesti aika isot pokaalit lähti mukaan. Että pistä pelinippu ja Kajaani reissunippu, että miten sieltä pisteet irtos. Ei ole mikään maailman helpoin paikka pelata varmaan tätä lohkoa. Joo, no sinne lähdettiin vaan hakemaan voittoa, että ei niinkään pelaa hienoa peliä. Että se kenttä oli vähän sellainen kova ja nopea ja liukas. No mä tykkäsin itse pelata siinä, että se meni nopeasti, mutta sit se meni sellaiseksi taistelupeliksi, että tehtiin erikoistilanteesta pari maalia. Ja kyllä se oli aika hanskassa se koko peli, että ei ne montaa kertaa päässyt niin kuin hyville paikoille. Tehtiin maalit ja sit puolustettiin hyvin joukkoina ja tehtiin hyvin hommia, niin se oli siinä. Yes. Aika härkä viikko menossa, 3 peliä, 6 päivää. Ja tuo derby tosiaan siellä nousee kovasti esille. Onko pelaajalle hyvä vai huono juttu? Varmaan kiva pelata sen takia, että tätä teette. No onhan se nyt kiva aina derby. Ihan sama mikä peli, niin on kivaa. Kyllä kaikki tykkää pelata ihan sama kuin nopeasti kaikki pelit tulee. Mutta derby on derby ja se tuo vähän lisämaustetta tähän hommaan. Vähän vastasit tuohon tulevan, mutta keskiviikkona tosiaan se pisteen päälle oikein, mitä kaikki odottaa. Oot pelannut liigassa Pohjanmaan derbyjä, ja niistä saa sen 3 pistettä, sinällä ei mitään eroa. Mutta nyt pelataan kaupungin sisällä 2 joukkuetta, vähän semmoista kovaa vastakkainasettelua. Varmaan kumminkin siinä on jotain enemmän kuin normimatsissa. Joo, onhan siinä. Sitä peliä ei saa hävitä. Se on kaikista tärkeä loppujen lopuksi, mutta lähdetään nyt kuitenkin siitä, että saan se 3 pistettä ja päästään lähemmäksi ypaa. Ei nyt ruveta miettiä, että ketä siellä on vastassa. Aika hyvässä voittoputkessa nyt, tai pari voittoa, ja olet tehnyt maaleja hyvin, omaa pää pysynyt puhtaassa. Tyylipistetä ei varmaan keskiviikkona tuu, ja yleensä derbyssä nähdään tunteet vähän kuumeneen paljon kortteja, niin miten irtoa 3 pistettä ja miten pidetään pää kasassa? No joo, varmasti on tunnetta on pelissä, että toivottavasti ei mene yli millään tavalla, mutta kyllä niin kuin, jos vertaa viime peliin, niin kyllä nyt pitää olla niin kuin parempaa peliä meiltä, että kyllä me päästiin paikoille ja me ei olisi tehdä sen ekalla puolella jo paikoista maalit, että Timoalla oli siinä parin läpi ajoa. Ja nyt pitää tehdä niinku se maali sitten heti alkuun, ettei ei anneta niinku peli olla 0-0 ja sitten GPK tekee se 1-0 maali, mikä on tosi vaikeaa sitten. Kyllä mä sanoisin, että meidän pitää olla paljon parempia nyt kuin viime peleissä. Vaikka GPK on mennyt vähän huonommin, mutta ei se aina yksittäinen peli. Kyllä niinku huomenna saa antaa parasta. Lähetä vielä terveistä kaikille KPV ja miksei myös koko Kokkolan jalkapalloihmisille, että minkä takia keskiviikkona paikan päälle? Joo, kyllä nyt kannattaisi kyllä tulla paikan päälle, että ei ole vähän aikaa ollut tällaista kiimaa, että kaikki paikalle vaan. Kiitos Patu. Joonas, viimeksi juteltiin sun kanssa Santa Claus pelin jälkeen. Sen jälkeen on tullut voittajalle. Mitä kuuluu ja mikä on ollut meininki Kokkolassa? Olla KPV-riveissä taas. Joo, kiitos. Hyvä kuuluu. Ja sen jälkeen tosiaan meillä on lähtenyt vähän erillä tavalla pelikkuluuko meillä. Olisiko meillä 16-2 vai maaliero sen jälkeen. Meininki on ollut hyvä ja ollaan parannettu peliä kauheasti. Olet KPV:n kasvattaja ja tunnet tämän kokkolaisen jalkapallokulttuuri ja taustaa. Nyt kun laitetaan katse tuonne keskiviikkoon, niin mikä on sun paras derbymuisto? Voi olla sieltä jostakin junnuvuosilta tai aikuisilta, mutta nouseeko sieltä mitään pintaa? No junnuvuosilta on paljon, en muista yksittäistä peliä, mutta GPK:ta vastaan ne on yleensä aina ollut. Mutta sitten olisiko ollut 2007, silloin kun molemmat oli vielä ykkösessä, niin oli löyty lisää katsomot tuonne ja oli paljon porukkaa, olisiko ollut 2,5 tonnia ehkä enemmänkin. Niin. Ja olisiko se peli päättynyt vielä jotain 4-3, 5-3, se oli aika hieno. Se oli varmasti ensimmäinen tämmöinen kunnon derby, mitä aikuisissa tuli pelattua, ja se oli aika siistiä, että Kokkolassa saatiin niin paljon väkeä ja ääntä paikalle. Varmaan sitä samaa halutaan nyt keskiviikkoon. Totta kai.
vieraspelejä mä en ole nähnyt, ja, mutta koostajista katsonut tuloksia, katsonut, niin kuten sanoitte, ja maaliero on aika hyvä ja olette puolustanut joukkoa nyt aika hyvin. Niin mistä se johtuu, että yllättäen, tai teillä on vähän heitellyt, että Santa Claus-peli kolme sisään ja välillä on tullut, mutta nyt on ollut hyvää puolustusta ja pysynyt oma maali aika hyvin puhtaana. No, se on varmaan sitä kurjalaisuutta ja sitä on painotettu, että, silloin kun hyökätään, niin sillä ei puolustuslinjaa myöten kaikki haluaa mennä tekemään maalia, vaikka tosiaan kaikki haluakin, mutta että sinne jätetään alas jätkiä ja sitten ollaan hyvin saatu tapettua vastahyökkäyksen pois sen jälkeen. Sitten vielä tuohon keskiviikkoon, niin Patu tuossa sanoi, että GBK:lla ei ehkä mennyt ihan yhtä hyvin kuin on odottanut, muutama heikko tulos alla. Te reenaatte samassa paikassa lähekkäin, teillä on tuttuja jätkiä, kavereita siellä. Minkälainen jengi tulee vastaan? Heitä ei varmaan kumminkaan saa aliarvioida. Ei saa aliarvioida, ne on varmasti motivoitunut nyt. Tärkeä kolme pistettä molemmille, vähän eri syistä ehkä, mutta tuttuja jätkiä vastaan on yllättävän mukava ja vähän kettomainenkin välillä pelata, mutta mikä se kysymys nyt? Että minkälaista jengiä otat vastaan? Joo, varmaan taistelevaa ja motivoitunut. Mä en sen enempää tiedä, miten hirveästi GBK pelaa. Mä en ole hirveän montaa peliä niiltä nähnyt. Mutta varmasti taisteleva joukko. Kyllä. Miten saan piettyä tunteet kasassa siellä talvella? Heilu kipparihallissa puoli ja toisin, tai etenkin GBK:n puolelta punaisia kortteja ja muuten. Niin onko se ihan joku tältä kokeneilta pelaajilta, että pitää ottaa homma hanskaan ja pitää tunteet kasassa? Joo, sitä peliä mä olin katsoa talvella ja sehän ei ole niin katsojankaan näkökulmasta hirveän mukava. Ainakaan minun mielestä, että mennään aina semmoinen torikokous sinne pitämään ja vähän tönimään. Että se fokus pitäisi olla siinä itse pelissä ja ehkä ennen peliä jokaisen käydä läpi ne, että ei tule mitään ylilyöntejä, että pidetään sen peliä pääasiana. Lähetän Jonas säkin vielä terveisiä kannattajille kaikille kokkolaisille, että minkä takia paikan päälle nyt keskiviikkona? No se saattaa olla, että toiseksi viimeistä kertaa nyt pelataan vastakkain, että tulkaa ihmeessä katsomaan. Kiitos Jonas. Niko, oot pelannut Kokkola Derbyä, oot jopa nyt valmentanut ja muuta. Mitä Kokkola Derby merkkaa joukkueelle ja sulle? Älä sano pelkästään kolme pistettä, koska siinä on enemmän kyseessä. No kyllähän siinä omalla tavallaan on se sen hetkinen kaupungin herruus aina keskenäisissä peleissä. Loppuviimein ainahan se on se sarjasijoitus ja siellä merkkaa molemmilla aina se iso tavoite, että olla siellä mahdollisimman korkealla, mutta niin kuin yksittäisissä peleissä niin ei sitä koskaan halua naapurille hävitä. Kyllä se on iso merkitys niin kuin henkisesti varsinkin. Hieno voitto eilen ja Patu pisti sitä peliä tuossa nippuun, mutta varmaan saa eilisen tuloksen jälkeen lähteä ihan luottavaisen mielen keskiviikkoon. No joo, kyllä nyt eilen tehtiin niitä asioita, mitä sovittiin tuosta pelistä ja nyt mietitään pari päivää tässä uusia juttuja, miten keskiviikkona olisi kolme pistettä kans meille, että katsotaan. Toistaiseksi meni hyvin, viimeiset muutama peli on mennyt tosi hyvin, että ollaan tehty just niitä juttuja, oltu tehokkaita molempien maalien edessä, niin sitä kautta ollaan saatu hyviä tuloksia. Teiltä odotetaan joka pelissä voittoa ja GPK pääsee vähän altavasta ja asemasta. Ja onko yhtään paineita, kun rupeaa syksy lähenee ja viimeistä kierrosta viedään läpi? Vai onko hyvä fiilis valmennuksessa ja joukkueessa? Ainahan paineita tässä sarjassa, kun katsoo nopeasti sarjataulukkoa, niin tämän kierroksen jälkeen, kun ruvetaan pelaamaan, niin siinä on jokaisella joukkueella jokainen peli ja jokainen pinna merkkaa. Että toisilla eri suuntaa, mutta se kuuluu tähän lajiin. Ja en mä tiedä, GBK on sarjataulukossa nyt siellä, missä on pelannut tulosten valossa vähän heikommin, mutta kyllä mä näen, että ne talvella kasasi jo hyvän joukkueen. Mä vertaan sitä ihan YPA ja OPS ja Kajaanin joukkueen tasoa parhaana päivänä. Et kovan nipun näki kasas sieltä ympäri Suomen, niin itselleen hyvä joukkue ja sanetaan niiden pelata, mutta meidän pitää pelata tarpeeksi hyviä ja riisua ne aseista, niin kyllä se sitä kautta se tulos tulee. Joonas tuossa vähän vastasikin, mutta pistä sä myös valmennuksen suunnalta, että miten GBK kaatuu keskiviikkona ja millainen vastus sitä tulee ja miten ehkä saadaan piettyä ne ylilyönnet ja tunteet kasassa? No lähtökohtana pitää tietysti keskittyä vain ja ainoastaan omaan tekemiseen. Tämä on peli muiden joukossa, vastustajat on vaihtuu kierrokselta toiseen, mutta tärkeää, että jokainen jätkä ottaa alueella ja omasta miehestä yliotteen ja sitä kautta on vahvempi kuin se kaveri siinä vieressä. Voitetaan kaikki ykköset, kakkoset, sen jälkeen ollaan huolellisia pallonkaan ja
molempien maaliessa, niin kuin viime peleissäkin oltu, niin ollaan tehokkaita ja röyhkeitä, niin varmasti hyvä tulee. Laitan vielä kanssa loppuun terveistä Kokkolan jalkapallon väelle. Miksi keskiviikkona katsomaan peliä? Tulkaa ihmeessä katsomaan. Saadaan hyvä tunnelma, hyvää keliä luvannut ja varmasti ihan hyvä peli saadaan siitä aikaa. Et ei muuta kuin vihreitä päälle ja tuonne ajan toiselle puolelle. Kiitos Niko. Kuten sanottu, keskiviikkona KPV 1 kauan kohokohta, Kokkola Derby osa 2, ensimmäinen päättyi tasa, eli nyt ratkaistaan myös Kokkola Herruus. Meillä on siellä avausmaalikilpailua, on jalkapallokouluesittelyä ja muuta. Muista, että saat itse jalkapallokulttuuri vihreitä päälle ja paikalle. Ciao.